Hei vaan taas kaikille ja tervetuloa tämmöseen uuteen kokeiluun, mitä mä oikeastaan haluan lähteä kokeilemaan. On tosissaan tämmönen autolörpöttelyvideo, tai en mä tiedä miksi mä kutsun tätä, se keksitään jossain myöhemmin vaiheessa, kun mä tätä uppaan. Mutta nää on tämmösiä, mitä mä ajattelin, mitä olisi niinku kiva lähteä tekemään, just sen takia, että mä pääsen höpöttämään niinku jutuista ja aiheista, mitä mulla niinku on ollut päässä ja niin kuin vähän niin kuin vlogityylistä, mutta mulla ei yleensä ole aikaa nykyään nauhoittaa vlogeja. Niin sitten mä ajattelin, hei, miksi mä en niin kuin tekisi tätä vlogijuttua silleen tälleen, että mä niin kuin nauhoitan tässä samalla, kun mä ajan töistä tyyliin kotiin tai vastaavaa. Koska tässä mulla on aina aikaa miettiä asioita ja tälleen. Eli mä kuuntelen totta kai musiikkia ja vastaavaa, mutta nyt mä sitten niin kuin päätin, että mä teen näitä. Nämä on myös hyviä terapeuttisia videoita, mä pääsen puhumaan ääniin teille, koska niin kuin harvemmin mä enää niin kuin sillä tavalla pääsin juttelemaan teille ihan suorilta käsin. Joka on tosi se harmi, niin kuin just näiden blogien muodossa. Mutta nämä on hyviä juttuja, mutta joo. Tän päivän aihe tässä autoilussa, samalla kun mä ajelen, totta kai mä seuraan liikennettä, älkää hätäkö siitä. Ainoa hetki, milloin kun mä katon kameraa, silloin kun jos on pysähyn tai vastaavaa, on niin kuin silleen fine, ok, pysähtyä yms. Mutta ideana nyt on tässä videossa käyvä ja tässä ajelussa käyvä läpi, miten vuosi on 2020 mennyt tosissaan nyt mun kanavan kohtaan, koska totta kai munhan kanava ja tää niinku vuosi on nyt aika lailla lopussa, vitsi mun kamera kääntyy ihan vinosti, niin sitten totta kai mä haluan käydä läpi sille, miten tää on niinku mennyt niinku mun mielestä. Totta kai te saatte laittaa itse, miten on teidän mielestä mennyt tämä vuosi tässä meidän kanavallamme. Mä voin sanoa suoraan, että tämähän vuosi on ollut tosi huono, niin kuin mun kanavan puolesta. Totta kai isoin syy siihen, että tää vuosi on ollut sitä, että mä oon opetellut sitä, että mitä on olla vanhempi. Koska mullahan on niille, jotka ei edelleenkään tiedä, niin mullehan syntyy tammikuussa 2019. Ei 2020. Pitää mun. Hyvä, kun mä en muista nyt mun lapsen synttäriä. Niin tammikuussa 2020 syntyi mulle oma lapsi, tytär, niin mulla on hirveä opettelu siinä, että mä tiedän, että minkälainen on olla vanhempi ja hän nyt vie totta kai suurimman osa ajasta, niin kuin mä oon videoissa sanonutkin, että mä en enää kerkeä nauhoitella videoita enää niin paljon, vaikka haluaisinkin. Sen takia kanava on ollut sillä tavalla hiljaa selolla ja vastaavaa, mutta se ei tietenkään ole niin kuin sinällään huono juttu, mä oon siis totta kai tykännyt olla vanhempia tälleen, vaikka se tuli vähän silleen niin kuin hassusti semmoiseen väliin, mitä mä en ajatellut sen tulevan, mut kumminkin anyways. Mut kanava tosissaan on siinä mielessä varmaan niin kuin puhutaan aina paljon, että onko niin kuin kanava kuollut vai elossa, niin musta tuntuu mun kanavan kuollut, vaikka täällä onkin edelleenkin mukavaa tehdä näitä videoita silloin tällöin kun kerkeen ja muutenkin niin kuin, ja sitten päästä just teille juttelemaan, koska niin kuin mä edelleenkin kaipaan. Tää on äärettömän mukavaa mulle aina ollut tämä, että mä pystyn päästä juttelemaan ihmisten kanssa, joka on siis työ. Ja, tai toisissaan mä pääsin juttelemaan kameralle, koska eihän tässä nyt ketään mun vieressä ole. Mutta nää on siis sillä mielessä terapeutissa. Mä saan mun ajatukseni ilmoille ja pihalle. Ja totta kai valaistus on nyt tosi huono, koska mä oon illasta ajelin nyt, mutta joskus nää saattaa olla jopa päivässä aikaa, joten älkää huoliko, ei nää kaikki ole näin synkkiä. Ehkä mä editoin jotenkin hienommin, I don't know. Saa jotain vähän parempaa väriä tai aikaa. Koetahan kamera pysyä yllällä. Ei noin ylhäällä, herra jumala. Mutta ideana niitä on, että tää vuoshan on ollut sen takia tosissaan hiljaisella mun kanavalla. Että mä oon tosissaan ollut aika kiinni. Mä mieluusti, nyt on ollut tosi kiva, että mä oon päässyt taas tekemään videoita vähän aktiivisemmin. En tietenkään niin aktiivisesti kuin aikaisemmin, mutta sentään vähän aktiivisemmin. Ei tule semmosia pitkiä välejä, tyylin kuukausia välejä vastaan. Mä yritän jakaa näitä mun niinku videoita sillä tavalla fiksusti, että ne ei niinku lopu. Eli nyt mä oon niinku alkanut tekemään sille kerran viikossa. Nyt totta kai kun mä vihdoin sain mun pleikkari vitosen huollosta, niin nyt mä kerkeen nauhoittaa myös sitten niinku näitä, kuten Miles Moralesia, niin mä pyrin sitä niinku saamaan sille vähän niinku välipäiviin. Ja sitten nämä videot tulee olemaan semmosia kanssa semmosia välivideoita, mitä mä saan tehtyä aika lailla viikoittain, varmaan useamminkin viikossa. Koska nämä on vaan tämmösiä, että mä laitan kameran päälle, mä nauhoitan, mä höpötän teille ja ajan samalla kotiin tai kodista pois, riippuen miten mä meen ja miten aiheita riittää. Mutta kanava siis on ollut sen takia myös niin kuin hiljaisella se, että tämä vuosi on muutenkin ollut sinällään vaikea ylipäätään, koska on tämä epidemia ja kaikkea, korona ja vastaavaa, niin se ei totta kai vaikuttanut siihen kanssa.
Että on ollut semmoinen yleinen ahdistus päällä koko vuosi. Että vaikka niin kun, tää lapsi on ollut vienyt totta kai paljon aikaa, mutta sekin, että mulla ei ole ollut siis ylipäätänsä fiilistä lähteä tekemään mitään videoita, koska niin kun, tää vuosi on semmonen, ollut semmonen äärettömän iso painekattila, joka siis on ollut sille muhinut koko vuoden. Just tää epidemian ja mitä ulkomailla on tapahtunut, varsinkin Amerikoissa se heidän hieno presidentti, sen se mainihin nimeltä, työ kaikki tiedätte sen porkkana, jolloin saakli blondit hiukset, mutta enemmänkin se on ollut rusina, mutta whatever. Niin kaikki tämmöset, mä seuraan tosi paljon ulkomaalaisia uutisia, nyt kyllähän hirveän vähän saa hyviä uutisia kuulla. Joka on silleen ihan hirveän rasittava, vaikka sinä sitä ei ajattelisi, että se vaikuttaa suhun niin kuin ihmisenä, mutta totta kai se vaikuttaa, koska niin kuin, sä luet ne, sä ymmärrät ne ja sä oot silleen, että vaikka se ei niin kuin lähellä silleen vaikuta suhun, niin se vaikuttaa silti niin kuin sun päässä. Sä ajattelet, että se muodostaa sulle semmoisen ajatuksen niin kuin siitä sun yleisestä fiiliksestä. Ja koska tää vuosi on ollut ihan niin kuin hirveän yleisesti koko maailmalle, niin on se totta kai vaikuttanut sitten hirveän paljon mun henkiseen hyvinvointiin. Että on ollut enemmän alamäkiä kuin ylämäkiä, ja sanotaanko näin niin kuin fiilispohjaisesti. Ja sekin on totta kai sitten vaikuttanut just kanava, että mulla on ollut niin pitkiä välejä, että mä oon sieltä, että en mä vaan jaksa. Vaikka mulla olisi ollut mahdollisuutta esimerkiksi jossain välissä nauhoittaakin, silloin kun on ollut näitä pitkiä välejä, niin mä en ole silti jaksanut. Mä oon tyyli vaan halunnut istua sen ajan, katsoa tyyli seinää tai jotain, siis katsoa vaan jotain Disney Plusasta tai Netflix tai whatever, jotain YouTube-videoita. Ei ole vaan jaksanut tehdä mitään. Kokolainen mentaliteetti koko vuotena on ollut vaan se, että mä en ole jaksanut tehdä mitään. Että se on niin kuin ollut vuosi 2020, en jaksanut tehdä mitään. Mutta se on niin kuin se kanavan tilanne ollut tällä hetkellä. Että, ja totta kai vaikka mä sanoin just, että se on mun ja teidän kanavaa, mä totta kai toistan sitä hirveästi. Että se on meidän kanava, mutta se on mun kanava ja se on kuulostaa hirveän ristiriitaiselle. Mutta se johtuu siitä, että kun te kumminkin ootte edelleen osa mun elämää tosi paljon. Vaikka mä en tee niin usein videoita, niin mä silti käyn lukemaan teidän kaikki kommentit. Mä käyn yleensä siihen niin kaikkiin vastaamassa. Mä käyn aina seuraamassa niin kuin mitä tapahtuu. Ja vaikka siellä onkin niin kuin porukka vähentynyt, mutta se on se tiiviimpi porukka on parempi. Eikö se niin mene? Mutta nää on niin kuin semmoinen hyvä hetki, että päästään niinku puhumaan teille niinku minuna, minä ihmisenä, en niinkään vaan minä niinku let's playerina tai vastaavana. Että mä haluaisin, että ensi vuosi 2021 olisi silleen niinku parempi niinku kanavan suhteen, koska mä oon nyt saanut semmoisen paremman rytmin aikaan. Mulla on oikeesti halua nauhoittaa. Mä haluaisin nauhoittaa koko ajan. Ihan koko ajan. Mä haluaisin nauhoittaa joka päivä. Yllätys siihen ei ole mahdollisuutta. Niin nyt sitten on ollut justiinsa se, että nyt kun mulla on ollut aikaisin nauhoittaa ja mä oon pyrkinyt aina saamaan jotenkin, jos on väli, niin mä nauhoitan vähintään yhden videon ja sitten koitan saada sen aina ulos. Niin mä toivon, että ensi vuosi jatkuu niin kuin tällä samalla tahdilla, että video per viikko. Totta kai mä en todellakaan sano, että näin tulee tapahtumaan, koska you know, lapsia, elämä ja kaikkea tulee välillä yleensä tielle työt ja vastaavaa. Mutta mä toivo on se, että mä saisin piettyä tämän tahdin, koska mä oon tykännyt tästä tahdista, että ei ole liian ei ole liikaa niin kuin mielelle paha, jos mä oon silleen, että jos mä esimerkiksi vaikka 2 videota viikossa, niin kuin sellainen pakolta, niin se on hirveän ahistava fiilis sitten, jos sä et niin kuin, mä en kerkeä ja mä en saa aikaa nauhoitettua, niin tää yksi video per viikko antoi mulle mukavasti semmoista leewaytä, että mä saan niin kuin olla silleen en niin paniikissa koko ajan siitä, että mä en saa jotain videota ulos, koska sitten kun mulla edes, jos mulla tulee pidempi aikaväli, jossa mä saan nauhoitettua enemmän, niin se tarkoittaa, että mä saisin vaikka nauhoitettua 3 videota yhdessä päivässä, se tarkoittaa, että mulla on 3 viikolle video, niin se on, niin kuin, antaa mulle ihanasti niin kuin, semmoista vapautta siinä, että mulla ei tarvi painostaa itteeni siihen, että mä en saa tehtyä videoita. Ja mä toivon, että ensi vuonna myös meidän kanava niin kuin kasvaisi vähän sen. Mä toivoisin, että meidän kanava niin kasvaisi silleen tasaisen tahtiin. Nyt on ollut pelkkää alamäke. Että vaikka nytten hyvää juttuna on ollut just se, että mä oon niin tehnyt videota, mutta huono juttu on, että me seurataan analytiikkoja. Niitä ei kannata muuten seurata. Te, jotka niin kuin, jos te teette videoita, älkää seuratko analytiikkoja. Ne ei niin kuin, auta teitä yhtään missään. Te vaan ahistutte niistä, masennutte niistä, kun luvut näyttää vaan punaista. Mutta mä toivoisin, että mun kanava lähtisi edes vähän johonkin uuteen Phoenix-nousuun. Vaikka ei semmoista isoa tarvii olla, mutta edes jotain pientä.
koska tällä hetkellä se on ollut lähes niin kuin nyt tän viimeisen pari viikkoa semmoista plus miinus nolla, että se on niin kuin näyttää just se niin kuin ei ole tapahtunut mitään muutosta. Että mä toivon totta kai just se, että tämmöiset let's play videot, klassiset mitä mä teen, niin ne ei yleensä tuo hirveästi enää väkeä. YouTubessa ihmiset haluaa enemmänkin katsoa editoituja vastaavia videoita, mitä esimerkiksi JM tekee. Ja mä oon nyt yrittänyt vähän tehdä semmoista erilaisuutta. Super Mario Galaxy on ollut yksi, jossa mä oon vähän yrittänyt silleen, että mä editoisin enemmän. Enkä niinku vaan tekisi semmoista, mä teen yhden videon, lätkäsen sen niinku YouTubeen ja that's it. Että tekisi jotain pientä edittiä. Ja en mä tiedä, ootteko te tykännyt, ootte kattonut siitä, että se on enemmän leikattua vai semmoista, haluatteko te enemmän semmoista videota, mikä on vähemmän leikattua, semmoista gatsisempää, Sami Härtikäistä, you know. Niin kertokaa ihmeessä. Ja tota, mä haluaisin myös nää autojutut, mitä mä nyt lähden tekemään. Ehkä mä kokeilen muutaman ja sit mä totean, että tää toimii ihmisiä kiinnosta, niin mä lopetan nää. Mutta tota, mä toivon, että te jakaisitte mulle vaikka niinku jotain aiheita, mistä te haluatte vaikka, että mä keskustelen, tai onko teillä jotain kysymyksiä tai jotain. Heittäkää ne näihin, koska sit mun on näissä paljon helpompi vastata, kun silleen mä otan aikaa itselleni silleen niistä Let's Play-nauhoituksista, että mä tein vlogin. Niin musta tämmönen on paljon kivempi formaatti, mä voin tehdä näitä ihan silloin joka kerta, kun mä yllätys menee 5 kertaa viikossa töihin, niin se yllätys antaa mulle hirveesti sitä, että mä voin niin lähes joka päivä nauhoittaa näitä aina silleen niinku backlogiin, vastata teidän juttuihin ja kysymyksiin. Niin laittakaa jotain, jos teillä on jotain, mistä te haluatte kuulla, mitä mieltä mä oon jostain, whatever. Vähän niinku Q&A-tyylistä, niin heittäkää tähän näihin kommentteihin. Mä luen kyllä tottakai kommentteja ihan koko ajan. Mulla on se addikti, mä tykkään lukea kommentteja. Että mä todellakin tuun vastaamaan vähän varmaan ihan jokaisen, mitä te laitatte. Totta kai jos siellä on jotain ihan typeriä kysymyksiä, todennäköisesti mä otan vapauden olla vastaamatta niihin. Että nää on tällaisia. Kertokaa mitä mieltä ootte. Jos teitä kiinnosta pätkääkään tämmöset, kertokaa sekin. Ihan sama, mä haluan kuulla teidän kaikki mielipiteet. Se avartaa mun näkökulmaa, että mä saan kuulla teidän mielipiteet. Niin kertokaa ihmisille, mitä te haluatte kuulla. Tai jos te vaan haluatte kuulla mun höpötyksiä jostain, mitä mä keksin höpötellä. Ja te tiedätte, te jotka olette vanhoja kanavan seuraajia, te tiedätte, että mä höpötän melkein mistä vaan, jos mä vaan keksin aiheen. Te tiedätte sen, mä oon niin kova moottoriturpa, että mä puhun ihan sama vaikka saakeli katuvaloista sen 10 minuuttia, jos musta tuntuu sille, mutta tää on tosi saa ensimmäinen tämmönen, kertokaa ihmisille, mitä mieltä ootte, ja laittakaa mulle jotain kysymyksiä, puheenaiheita, mistä mä voin tehdä näitä, joten muistakaa, se on oikein kaunen, ja se on moi moi!